missä sä olet? Mitä täällä? Sinä ikioma unohtumaton lemmittyni. Toivotan sinulle hyvää äitien päivää. Kerran äiden kukkasten, jotka ihan itse poimin, kun kedolla kirmaisin lailla vauhkon oriin. Vain luoksis halajan ja sinut kukkasihin upotan lailla vauhkon oriin. Ain sinut kantain käsilläin, vaik horisonttihin, sinun uunosi. On se uunosen tää herttonen, muisti äitien päivän. On hankkinut vielä näin kauniita kukkasiakin. Ihan tässä liikut. Mitäs tää jääkaapissa odottaa sinua yllätys? Se on täynnä lihaa. Täynnä lihaa! No nyt päästään syömään! Hyvää äitienpäivää ja onnenäivää, joka sydämessä ailahtaa. Tämä runo uunos suusta kailahtaa. Naama umpee, Uuno! Mä luulin, että siellä oli lihaa. No oli, on vieläkin. Eikö sulla ole mukava juttu? No ei! No kun mä luulin, että siellä on sian lihaa. Jaaha. Vai niin? Vai että sian lihaa? Mieluummin kuin sian lihaa, kun oman rakkaan miehes Uunon lihaa. No eihän mä nyt sitä tarvitse. Vai et. Mulla alkaa selviä. Kun sä iltasin kielet mut lämpimään pehmeeseen syliin. Nehän tietenkin toivoisitkin, että siinä olisi sikaa, enkä minä. Uuno, älä nyt rupea dramatisoimaan. Aivan. Mulla alkaa selvitä vähän yksi ja toinen tässä. No niin kuin esimerkiksi mitä? No esimerkiksi makus miesten suhteen. Kyllä mä nyt ymmärrän oikein hyvin, minkä takia sä silloin niin kamalan kiihkäsi mua kosit. Vai niin? Niin. Me istumme puinen katveessa viheriöivän nurmella. Niin sinä rapsutit mun selkään, niin sinä ihanasti, ja minä röhkin, kuule, nainen, jos selvitä mun. No kuule, mä toivon, että sä muistaisit vähän itsekin. Muistat sä ollenkaan, minkälainen sä olit seurusteluaikana? Sähän olit kuin Adonis, siisti ja hyvin pukeutunut. Niin, mutta muistatko sä, mitä muuta mä olin kuin semmonen Adenius? No mitä? No mä olin myös lihava. Niin, niin. Mä olin lihava, olin. Niin. Sä aina tyrkit mulle ruokaa silloin ja sitä syödessä menee niinku sellainen sekaisin arvostelukyky niinku pelkkää. Ensimmäisen kerran karmea totuus paljastui minulle häälounalla. Kun ei ollut zumbana muuta kuin muikkua. Se oli silloin jo liian myöhäistä. Tässä rupeaa kohta kuule suuttuun. Et sä muista mitään, mitä sä lupasit. Sä lupasit papin aamenen jälkeen pitäväs huolta minusta. No niin, mä pidänkin, mutta siihen tarvitaan rahaa niin. Kans, niin. Missä helkkarissa mä en tiedä, että sulta rahat loppuu heti, kun naimisiin mennään. Älä syytä mua. Itse sä lopetit sen hyvän kauppamatkustajan homman. No niin, lopetinkin. Mutta arvaatko minkä takia? No. No kun oli liian pitkät työmatkat, ei. Oh. Niin. Ei liittänyt koskaan rahaa kotiin asti. Niin onkin, rakas. Nyt on äitien päivä. Anteeksi, mä unohdin. Ota nää kukat. Mä unohdin se ihan tuossa, kun nälkä tuli, niin siinä unohdin se. No niin. Nyt se ohi sitten. Mikä ohi? Riita. Kato, se vaan alkaa noin ja sitten yhtäkkiä putz. Se on ohi. Ei oo mitään riitaa enää. Tuli jäi vähän huulipuna. Kuule, kun... Tunneeko sä, kun... Ihana äitienpäivän rauha alkaa niinku tunkeutua joka soppeen ja sopukkaan. Ei kuulu mitään muuta kuin minun vatsani hiljainen kuriin. Kaikki on niin äänetöntä. Kuule rakas, nyt tästä lähtien ja tämän jälkeen me enää riitellä ikuna. Ei. Kun et vaan ala vertaamaan minua sikaan. Herranen aika sentään, enhän mä oo sua sikaan verrannut. Mähän sanoin, että mun tekee mieleni sian liha. No niin, siinä sitä taas ollaan. Sika on tunkeutunut perheeseemme. Mä en kestä tästä kilpailua. Mä olen mustasukkainen jätkä. Mä olen paha jätkä. Ai.
siinä sitä nyt ollaan. Nyt mä voin enää lähteä työhön, mä oon niin hermostunut. Mihin työhön? Eihän sulla oo työtä! Ai eikö? No eipäs tosiaan ole. On se vain hieno asia, että minulla on vaimo, joka pitää huolta kaikesta. Mm. Ilman mua se voisitkin joutua vaikka töihin. Niin kai siis voi joutua. Nee. Joo. Taas säästyttiin potkuilta. Miltä ihmeen potkuilta? Miltä ihmeen potkuilta? No jos olin töissä, olisin saanut potkut, kun en olisi jaksanut lähteä. Se on kyllä kumma taito keksii valoisa puolet tosta sun työttömyydestä. Eiks vaan ole, eiks vaan ole. Kuule, meidän perheessä selvisi oikeastaan aika hirveältä skandaalilta nyt. Miten niin? Kuule, mä en kerta kaikkiaan kestäis sitä, jos sun miehes sais potkut. Kuule, ainoastaan sun takia mä koitan kestää tätä pitkää joululomaa. No. Niin. Mä en tarvitse paljon mitään. Mä tulen toimeen niin vähän. Mulle riittää vaikka sianruoka. No niin, aha! Mä sanot taas, vaikka just puhuttiin, et siitä ei enää puhuta. Minulle riittää, minä lähden nyt. Joo, vaatteet ja matkatavarat. Solmio tarvitaan, että päästään sisään ravintoloihin. Sitten matkatavarat, vaatteet on. Matkatavarat on. Hyvästi. Ja lähden ikuisiksi ajoiksi.